Ryhdytään tekemään elokuvaa. Joo. Tosi innostuneena. Joo. Joo. Saadaanko me rahoitusta? Mistä? Sotkutoimistosta tietenkin. Pitää käydä sotkutoimistossa. Hyvä idea. Okei, mä käyn kysymässä. Tuli hakemaan rahaa elokuvan tekoon. Ei käy. Mutta se innostaisi meitä kaikkia. Ei käy. Mistä me saadaan sitten sitä rahaa elokuvan tekoon? Tätä paperista. Kiitos. Ei saatu rahoitusta, pitää täyttää nämä. Aha. Katsotaanpas. Sitten vain paperihommiin. Tässä on hyvät ohjeet elokuvan tekoon. Joo. Riittääköhän meidän rahat siihen elokuvaan? Kyllä riittää! Hankitaanko me kunnon kalustukset? Kunnon kalusteet! Hommiin sitten vain. Joo! Selvä. Saatte kuvauskalustoa lainat multa. Ja... Ai kiva. Tulkaa hakemaan. Okei. Okay. Okei. Okay. Moi. Moi. Tässäkö kaikki muka on? Julistan Tärsky Moodlin elokuvakomission alkaneeksi. Katsokamme mustaa huumoria. Seuraavassa jaksossa valkoisia valheita. Nyt kuvataan mustavalkoista komediaa. Hiljaisuus. Kamera. Miten on mennyt kurssi? Hyvin. Joo. Aika hyvin. Mitä olet oppinut? Puuma. Mun täytyy kysyä muutakin. Mitä meni ei enää hyvin meni. Joo, päästiin pitkin pihaa. Mettiin pihaa. Puistoon. Puistoon mentiin. Tuli tuli asiaa poliisi. No,
Niin. Joo, kyllä. Ja mä tykkään leffakurssista tosi paljon. Leffakurssi on mulle hyvin tärkeä, sillä mä tykkään näytellä lyhytelokuvissa, mutta mä vielä haaveilen sitä, että mä näyttelisin pitkässä elokuvassa. Tämä kurssi on minun toinen elokuva kurssi. Tämä vuori on tosi kivaa, kun minä en kiia työntekijä ja minä saa tehdä kivaa juttuja ja määrättä ja uutta ja kuvaaminen mulle on rakkauden jakamista siis sillä tavalla, että mä pystyisin kertomaan mun tunteista ja se kertoo siitä, millainen mä oon ollut pienestä asti ollut vähän semmonen, että ei ollut ikinä ollut itsevarmuutta mihinkään, mut nyt mä oon enemmän kuin sitä. Se on auttanut mua tosi paljon. Kaikki kehut, kaikki mitä vaan. Mä haluan tätä tosi paljon. Mä haluaisin tähän koulutuksen ihan mielellään. Ja haluaisin tehdä sitä ammattia tai ammattina sillä tavalla, että saisin tehdä ihan työtä. Mulle se on elämän tärkeää, että äiti ja iski voisi olla. Mä haluan, että mun äiti ja iski ja Anni olisi just minun siskoni on Anni. Niin mä haluaisin, että mun sisko ja äiti ja iski olisi mulle musta tosi ylpeä. Enemmän kuin ylpeä. Se on mulle maailman tärkeintä.